misu. Ei oo rikos, mut onhan se nyt ihan vitu. Heti kun hävii, niin hävii. Näkyy vaan tunnelin pääs, tyhjän lautasen väri. Mitäs sit? Jäljellä vaan jäänteet. Ilo irti ja pika lima päälle. Entäs sit, kun sä liikutut itkuu ja omas mieles liikkuu vaan lentokenttä vitsit. Sori, hieno varasus ku hamara. Ylpä, paska vasara. Ainoastaan epäilys on varmaa, mut loppujen lopuks kissa on vaan karvaa. Miten niin mukaan mahtuu enää puolet? Siinähän on tilaa, lautasen ulkopuolen. Laita silleen, et se on jo oma kommenttinsa, kuinka väärin on tää annoksen olla olemassa. Oleminen huja haja, haluu olemisen nopeamman puolen tumisajan. Aha, ai fika pala, tattista tyhjästä sinne meni rahat. Diagnoosis on sano, mistä selkärangat on meen läpi humme ristak. Diagnoosis on sano, mistä selkärangat on meen läpi humme ristak. Nosta mut ylös. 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 Nosta mut. Taas yhtä kokemusta köyhempänä. Aina ollu vähän höyhe jävä. Naru kiristää, saaks tätä vähän löysempänä. Jos syntyis uudestaan, pikkasen nöyrempänä. Tiramisu tammut haudasta. Happy birthday, ei paljon laulata. Syntymistä ei pitäis juhlia, vaan lähi hävetä. Lähel pidin tilannetta, mut vaan lähellä. Syö lautasetki, haarukat ja lusikat. Posliinit sussa, ei paljon paskaa sit pulista. Henki poistuu aina, kuvaa sitä silmät kummistaa. Ja palaa joka kerta takas ihan yhtä kummissaan. Vasta ku on vanhempi kuin vanhemmat. Voi pikselitkin niistä vähän valjeta. Mun OK-komputeri haukkuu mua boomeriks. Vaik tiedän kaikki hotit, Oscar Wildin lempispotit.